Heippa ja tervetuloa tänne Urheilulehden Futistudioon Vantaan Myyrmäkeen. Tänään FC Lahti kohtaa Djurgårdenin ja Timo, miten näet, miten FC Lahti on viime kaudesta muuttunut? No Lahdessa on tapahtunut aika paljon muutoksia. Et viime kausi oli Lahdelle aikamoinen menestys, jos ajatellaan niitä ennakkoasetelmia, mitkä ennen kauden alkua oli, että Urheilulehtikin oli mukana povaamassa Lahteen sinne putoamistaistoon, mutta Lahti nousi sitten loppukauden hyviä esityksiä ansiosta ihan viidenneksi, mutta jos mennään nyt tämänhetkiseen tilanteeseen, niin Kupsista tuli kaksi hyvää puolustuspään pelaajaa, Markus Joenmäki ja Pyry Kärkkäinen. Ja Kärkkäinen pystyy pelaamaan sitä keskikentän pohjaa, mikä oli vähän osittain ongelma viime kaudella. Ja hän tuo semmoista niin kuin monipuolisuutta sitten sinne puolustuslinjaan, että hän voi pelata eri paikkoja. Ja Joenmäki on taas sitten hyvin peliavaava vasenjalkainen toppari. Ja se pelin avaaminen oli oikeastaan viime kaudella se yksi Lahden niin kuin murheen kryynäjä. Että kumpikaan toppareista ei avannut kovin hyvin peliä. Ja nyt tuossa harjoituskaudella, mitä Lahden otteita on näkynyt, niin on selkeästi paistanut sieltä se, että nyt se pelin avaaminen on ollut parempaa sieltä alhaalta. Ja Joenmäellä on sikäli ollut tosi iso rooli tuossa. Mutta sitten jos ajatellaan, mitä on niinku huonoja puolia viime kaudesta, niin tietysti kaikki muistaa Tukon, joka oli sitten kamerunilainen hyökkäjä, niin hän on ollut sitten todennäköisesti, tai on varma, ettei tule pelaa Lahdessa ensi kaudella, että hän meni Turkkiin ja se tekee sen, että nyt sieltä puuttuu se ykköshyökkäjä, että Lahti pelasi aika hyvää futista viime kaudella, pallohallintaa, lyhyt syöttöpeliä, Kautona oli hyvin valmentanut joukkueen, mutta fakta oli se, että se peli tapa ei tuottanut niin hyviä tuloksia, kun sieltä puuttui se hyvä keskushyökkäjä, mutta syksyllä sitten Tuko tuli sinne ja teki paljon maaleja ja aika paljon myös omilla henkilökohtaisilla suorituksilla ratkaisi niitä otteluita. Et Lahdella on nyt vähän hyökkäyspäässä, se hyökkäyspää tulee olemaan se kriittinen osa-alue. No, miten ikään kuin joukkue voi sitten, jos ei ole hyökkäjää, niin miten niitä maaleja tehdään? No, se liittyy tietysti siihen ihan kokonaispeliin, että mä uskon, että nyt Lahti joutuu pikkusen suoraviivastaan sitä peliä. Että nyt ei voi ihan niin paljon pelata pallohallinnan kautta, että todennäköisesti saa nähdä, kuka sinne tulee se ykköshyökkäjä ja se vielä puuttuu, mutta Rafaeli ja Jonne Kemppisen kanssa, jos ajatellaan, että he on ne vaihtoehdot sinne hyökkäykseen, niin pitää sitten vähän pelata vielä yksinkertaisemmin ja ehkä vähän sitten muuttaa sitä pelisysteemiä, mutta tässä talven aikana tulee näkeen se, että miltä se Lahden peli näyttää, mutta paljon siellä on hyviä elementtejä, mutta tällä hetkellä vaikka puolustuspää on vahvistunut, niin hyökkäyspää on sen verran ongelma, että mä näkisin, että Lahti tulee taistelemaan ehkä niistä keskikastin sijoituksista liikas, mutta kuten sanottu, niin tässä on harjoituskautta vielä aika paljon aikaa. Eli voidaan sanoa, että Lahden pelikirja tulee todellakin elämään, ikään kuin heikkouksia peitellään. Joo, kyllä se varmasti tulee muuttua viime kaudesta, että ellei sinne tämmöistä Tukon tyyppistä hyökkääjää löydetä, että sen aika näyttää. Hyvä, kiitos Timo. Kiitoksia, tässä kaikki tällä erää Urheilulehden Futistudiosta.